Mikä on pahin asia, mistä sä oot elämässä selviytynyt? Mä kerron nyt sulle 5 todella uskomatonta tarinaa ihmisistä, jotka on selvinneet hengissä tapahtumista, joiden kaiken järjen mukaan olisi pitänyt viedä heidän henkensä. Olisi tosi mielenkiintoista kuulla, mikä näistä 5 tapauksesta oli susta kaikista uskomattomin. Jos Suomen mielenkiintoisimmat tietovideot on sun juttu, niin laita ehdottomasti mun kanava tilaukseen. Mä nimittäin aion hämmästyttää sua täällä vuoden jokaisena viikkona. Lähdetään liikkeelle Leonid Rokotsovin uskomattomasta tarinasta, joka on poikkeuksellinen esimerkki äärimmäisestä rohkeudesta ja lääketieteellisestä päättäväisyydestä maailman ankarimmassa ympäristössä. Vuonna 1961 27-vuotias Rokotsov oli ainoa lääkäri Neuvostoliiton 6. Antarktiksen tutkimusretkikunnassa, joka oli lähetetty perustamaan tukikohtaa Sirmacherin keitaalle. Tämä tehtävä muuttui äkillisesti henkilökohtaiseksi selviytymistaisteluksi, kun Rokotsov sairastui vakavasti. Rokotsovin tehtävänä oli huolehtia retkikunnan terveydestä ja hyvinvoinnissa eristyksissä sijaitsevassa Novolaserevskajan tukikohdassa. Helmikuun puolivälissä 1961 tukikohta oli valmis ja retkikunta valmistautui viettämään pitkän ja pimeän talven Antarktiksen jäisissä olosuhteissa. Huhtikuun loppuun mennessä Rokotsov alkoi tuntea itsessään ensimmäiset oireet, väsymystä, heikkoutta ja pahoinvointia. Pian tämän jälkeen hänelle kehittyi voimakas kipu oikealle puolelle alavatsaa. Nämä oireet oli klassisia merkkejä akuutista umpilisäkkeen tulehduksesta. Tämä on tila, joka vaatii normaalisti nopeaa kirurgista toimenpidettä. Kuitenkin Antarktiksen eristyksissä ja tuhansien kilometrien päässä lähimmästä sairaalasta Rokotsov oli itsensä ainoa toivo. Umpilisäkkeen puhkeaminen olisi merkinnyt varmaa kuolemaa ja ainoa toivo oli, että Rokotsov kykenisi suorittamaan tämän leikkauksen itse. Hänellä ei ollut mahdollista saada apua ulkopuolelta, sillä lumimyrskyt ja pimeys tekivät lentämisen mahdottomaksi ja laivaliikenne oli keskeytynyt. Aseman johtajan ja Neuvostoliiton hallituksen luvalla Rokotsov ryhtyi valmistelemaan toimenpidettä, joka suoritettaisiin erittäin vaativissa olosuhteissa. Hän suunnitteli jokaisen vaiheen huolellisesti ja opasti kollegoitaan, jotka toimisivat avustajina leikkauksen aikana. 2 henkilöä valittiin antamaan välineitä ja 1 pitämään peiliä, jonka avulla Rokotsov näkisi työskennellä. Leikkaus suoritettiin lopulta 30. päivä huhtikuuta 1961. Rokotsov käytti paikallispuudutusta, mikä mahdollisti sen, että hän pysyi tietoisena ja kykeni ohjaamaan tätä toimenpidettä. Hän teki ensin viillon vatsaansa, jonka jälkeen hän varovasti erotti kudoksia ja etsi tulehtuneen umpilisäkkeen. Vaikein osa tätä operaatiota oli ehdottomasti umpilisäkkeen poistaminen ilman, että hän vahingoittaisi muita vatsaontelon elimiä. Ja kaikki tähän tapahtui peilin kautta katsottuna, mikä teki toimenpiteestä entistä haastavamman. Leikkauksen aikana Rokotsov joutui työskentelemään ilman käsineitä ja perustuen suurelta osin tuntoaistinsa, ja lopulta peilin käyttö osoittautui liian hankalaksi. Kaiken kaikkiaan toi koko toimenpide kesti noin 2 tuntia. Vaikka Rokotsov oli fyysisesti ja henkisesti uupunut ja kärsi voimakkaasta verenvuodosta, hänen onnistui poistamaan oman umpilisäkkeensä ja ompelemaan vielä toi viilto takaisin kiinni. Toimenpiteen jälkeen Rokotsov määräsi itselleen antibiootteja ja nukutuslääkkeitä. Seuraavien päivien aikana hänen terveydentilansa parani jatkuvasti ja hän palasi työtehtäviinsä 2 viikon kuluttua. Leonid Rokotsovin tarina on jäänyt elään lääketieteellisenä ihmeenä ja todisteena siitä, mitä yksi ihminen voi saavuttaa tämmöisissä aivan äärimmäisissä olosuhteissa. Vuonna 2007 Australian varjoliiton maailma sai todistaa jotain täysin poikkeuksellista, kun Eva Wisnierska, silloinen maailman johtava naisvarjoliitäjä, selvisi hengissä aivan käsittämättömästä tilanteesta. Jos joku ei tiennyt, niin varjoliitto on ilmailu-urheilulaji, jossa liidellään paikasta toiseen käyttäen apuna tämmöistä varjoa, joka muistuttaa laskuvarjoa, mutta on aerodynaamisesti lennettävä. Eva oli osallistumassa Varjoliiton maailmanmestaruuskilpailuihin Australiassa, kun hän joutui äkillisesti valtavan ukkosmyrskyn kouriin. Seuraava tarina kuvaakin hänen uskomatonta selviytymistaisteluaan yli 10 kilometrin korkeudessa maanpinnan yläpuolella. Eva oli jo ennen kilpailua kokenut kovia.
Hän oli elokuussa 2006 kokenut vakavan onnettomuuden Sveitsin alpeilla, minkä seurauksena hän oli murtanut lantionsa. Aluksi tämä tapahtuma näytti tuhoavan hänen unelmansa tulevista kilpailusta, mutta Eevan sisukkuus ja rakkaus lajiin auttoivat häntä toipumaan lopulta suhteellisen nopeasti. Varjoliito oli hänelle enemmän kuin urheilua. Se oli vapautta ja intohimoa, jota hän ei voinut yksinkertaisesti jättää taakseen. Tästä syystä hän päätti jatkaa kilpailemista ja tavoitella maailman mestaruutta, joka oli ainoa puuttuva titteli hänen kokoelmastaan. Kisapaikkana toiminut Manilan kaupunki Australiassa oli tuolloin todellinen varjoliiteen mekka, jonne saapui kilpailijoita ympäri maailmaa. Eeva yhdessä saksalaisen tiiminsä kanssa valmistautui haastamaan itsensä ja muut kilpailijansa aivan äärimmäisissä olosuhteissa. Vaikka Eeva oli fyysisesti valmis, kukaan ei olisi voinut ennakoida, mitä seuraavaksi tulisi tapahtumaan. Kilpailupäivänä, kun pilvet kerääntyi uhkaavasti, kukaan ei osannut aavistaa, kuinka vaaralliseksi nimittäin sää tulisi kohta muuttumaan. Eeva ja muut kilpailijat starttas Mount Borahilta ja heidän tavoitteena oli hyödyntää nousevia ilmavirtauksia eli termiikkejä edetäkseen tämmöistä haastavaa rataa pitkin. Alku vaikuttikin lupaavalta, mutta pian taivas pimeni ja pilvet muuttuivat todella uhkaaviksi. Kilpailun edetessä Eeva ja muutama muu rohkea pilotti päättivät jatkaa lentämistä kohti pohjoista suoraan kasvavien pilvimassojen alle, jotka olivat alkaneet muodostua voimakkaiksi ukkosmyrskyiksi. Vaikka he yrittivät navigoida pilvien välissä, tilanne kärjistyi nopeasti, kun pilvet alkoivat sulkeutua heidän ympärilleen muodostaen tämmöisiä massiivisen ukkosrintaman. Eeva joutuikin pian tämmöisen sietämättömän voimakkaan ilmavirtauksen valtaan, joka imaisi hänet ylöspäin aivan valtavalla nopeudella. Tämä erittäin vaarallinen ilmiö vei hänet korkeammalle kuin kukaan varjoliitaja oli koskaan lentänyt. Hän nousi yli 10 000 metrin korkeuteen, missä lämpötila laski nopeasti jopa -55 celsiusasteeseen. Tässä kohtaa Eevan elintoiminnot alkoi hidastua hypotermian ja hapenpuutteen myötä. Hänen varjoliitimensä jatkoi kuitenkin lentämistä lähes autopilotilla. Korkeuksissa, missä kukaan ei uskonut ihmisen voivan selvitä, Eeva menettikin lopulta tajuntansa. Hänen kehonsa siirtyi tämmöiseen horrostilaan, mikä mahdollisesti pelasti hänen henkensä hänen leijaillessaan stratosfäärissä. Vaikka hänen tilanteensa oli tämmöinen äärimmäisen kriittinen, hänen onnistui lopulta heräämään tästä horroksesta ja hän aloitti todella vaarallisen laskeutumisen. Kun Eeva viimein saavutti maan pinnan, hän oli fyysisesti ja henkisesti uupunut, mutta elossa. Hänen uskomaton selviytymisensä tuli tunnetuksi ympäri maailmaa ja hän sai ansaittua tunnustusta rohkeudestaan ja sinnikkyydestään. Eeva myös jatkoi lentämistä tämän kokemuksen jälkeen, mikä osoitti hänen rakkautensa lajiin ja todellisesta halusta voittaa pelkonsa. Vesna Vulovitsin tarina on yksi ilmailuhistorian kiehtovimmista selviytymiskertomuksista. Vesna nimittäin selvisi yli 10 kilometrin pudotuksesta ilman laskuvarjoa. Tämä uskomaton tapahtuma sattui vuonna 1972 ja se on edelleen Guinnessin ennätysten kirjassa korkeimpana ilman laskuvarjoa selviytyneenä putoamisena. Vesna Vulovits oli vain 23-vuotias ja työskenteli lentoemäntänä Jugoslavian kansallisessa lentoyhtiössä JAT:ssä Yugoslav Airlinesissa. Hänen elämänsä muuttui dramaattisesti 1972 tammikuun 26. päivänä, jolloin hänet oli määrätty työvuoroon lennolle 367. Ilmeisesti tässä oli tapahtunut joku sekaannus, sillä Vesna oli sekoittunut jonkun toisen samanimisen henkilön kanssa. Toi lento oli suunniteltu reitille Tukholmasta Belgradiin 2 välilaskun kerran, Kööpenhaminassa ja Zagrebissa. Vesna ei kuitenkaan koskaan saapunut Zagrebiin, sillä lennon aikana kone räjähti Tsekkoslovakian ilmatilan yläpuolella. Lennon traaginen tuho alkoi, kun räjähdys matkatavaratilassa repi McDonnell Douglas DC-9-koneen 3 osaan noin 33 333 jalan korkeudessa. Metreinä toi luku on suurin piirtein 10 159 metriä. Uskotaan, että suurin osa matkustajista ja miehistön jäsenistä sinkoutui tuolloin ulos koneesta. Vesna kuitenkin jäi jumiin koneen takaosaan todennäköisesti juomakärryn ansiosta, mikä esti hänet tempautumasta ulos koneesta. Koneen osa, jossa Vesna oli, syöksyi sitten maahan ja iskeytyi tiheään lumipeitteiseen metsään. Tämän uskotaan olleen ratkaiseva tekijä hänen hengissä selviytymiselleen. Onnettomuuden jälkeen paikalle ensimmäisenä saapunut siviili oli toisen maailmansodan veteraani ja lääkintämies.
Hän kykeni antaa Vesnalle ensiapua ennen pelastushenkilökunnan saapumista. Vesna löydettiinkin elossa koneen jäännöksistä, vaikka hän oli vakavasti loukkaantunut. Putoamisessa hän mursi lähes kaikki kehonsa luut ja kärsi vakavista päänalueen vammoista. Tämän lisäksi Vesna oli tilapäisesti halvaantunut vyötäröstä alaspäin ja vietti seuraavat päivät koomassa sairaalassa. Lääkärit pitivät hänen selviytymistään ihmeenä ottaen huomioon onnettomuuden vakavuuden ja korkeuden, josta hän putosi. Toipumisprosessi oli pitkä ja haastava. Vesna vietti useita kuukausia sairaalassa ja kuntoutuskeskuksissa. Lopulta hän oppi kävelemään uudelleen 10 kuukauden kuluttua, vaikka hänellä olikin pysyvä ontuma ja selkänsä oli tällain vähän vääntynyt. Hänen psyykkinen toipumisensa oli yhtä vaativa kuin fyysinen, sillä hän joutui käsittelemään traumaattisen kokemuksen aiheuttamaa henkistä taakkaa. Vesnan selviytymistarina on inspiroinut monia ja puhuttelee ihmisiä edelleen. Lopulta Vesna Vulovic menehtyi 66-vuotiaana vuonna 2016, mutta hänen legendaarinen tarinansa elää edelleen. Vesna Vulovicin tarinaan liittyy myös useita salaliittoteorioita. Yksi tunnetuimmista teorioista on se, että hänen ennätyksellinen selviytymisensä lentokoneen putoamista olisi ollut kommunististen viranomaisten keksimä tarina. Tämän teorian mukaan Jugoslavian lentokone, jossa Vulovic oli lentoemäntänä, ammuttiin vahingossa alas Tšekkoslovakian ilmavoimien MiG-hävittäjällä. No, toinen teoria puolestaan ehdottaa, että tämä räjähdys ja koneen tuhoutuminen tapahtuivat paljon matalammalla korkeudella, noin 800 metrin korkeudessa, ja että Tšekkoslovakian vastaiset ilmatorjuntaohjukset olisivat erehdyksessä osuneet koneeseen. Harrison Odjepka Okene koki 29-vuotiaana jotain, mitä harva ihminen maailmassa on kokenut. Hän nimittäin selvisi hengissä meren pohjassa lähes 3 päivää aluksen uppoamisen jälkeen. Tämä uskomaton tapahtuma sattui 26. päivä toukokuuta 2013 ja se osoitti ihmeellisellä tavalla sekä että ihmisyyden sitkeyden merkityksen tämmöisessä ääritilanteessa. Kaikki alkoi normaalina aamuna, kun Harrison, joka työskenteli laivalla kokkina, heräsi yöllä vessaan. Tämä oli lopulta se päätös, joka pelasti hänen henkensä. Hän oli työskennellyt 12 hengen miehistössä Jaskon 4 hinaajalla, joka oli mukana Chevronin öljytankkerin huoltotehtävissä nigerialaisen Eskravosin edustalla. Toi alue tunnetaan Gineanlahden rikkaasta sedimentaarisesta merenpohjasta, jossa öljynporauslautat on yleinen näky. Tuona kohtalokkaana aamuna meri oli kuohuinen ja 3 hinaajaa työskenteli ankkuroidun tankkerin parissa. Juuri ennen aamu 4 iso aalto yllätti Jaskon 4 hinaajan ja kaatoi sen. Harrisonin miehistökaverit lukitsivat itsensä turvallisuusprotokollan mukaisesti hytteihinsä merirosvojen varalta. Valitettavasti kuitenkin tämä turvatoimi hidasti heidän pakenemistaan ja lopulta johti sitten heidän kuolemaansa. Kun hinaaja kallistui ja vesi syöksyi sisään, Harrison joutui taistelemaan metallisen vessanoven kanssa, joka oli juuttunut veden paineen vuoksi kiinni. Lopulta kuitenkin vessanovi antoi periksi. Harrison ei päässyt tämmöiselle pakotunnelille, vaan veden pyörteet veivät hänet kapeaa käytävää pitkin toiseen vessaan, joka oli laivan upseerin hytin vieressä. Hämmennyksissään ja mustelmilla peitettynä Harrison onnistui pitämään päänsä vedenpinnan yläpuolella kylpyhuoneen koon ansiosta. Toi tila oli siis tämmönen tosi pieni, ainoastaan 0,4 neliömetriä. Kun hinaaja upposi noin 30 metrin syvyyteen ja asettui kumolleen meren pohjaan, Harrison oli yksin pimeydessä, märkänä ja pelkästään boksereissaan. Pelastusoperaatio käynnistettiin nopeasti ja sukeltajat saapuivat merkitsemään hylkyä poijuin. He koputtivat hylkyyn ja Harrison vastasi koputuksiin, mutta sukeltajat eivät kuulleet häntä. Ensimmäisenä päivänä Harrison rohkaisi itsensä ja ui pimeässä insinöörin toimistoon, jossa hän löysi toisen tämmöisen ilmataskun. Tämä antoi hänelle mahdollisuuden hengittää, mutta hän oli edelleen kylmissään ja peloissaan meren syvyyksissä. Seuraavien päivien aikana Harrison käytti löytämien työkaluja irrottaakseen seinäpaneeleja ja rakentaakseen niistä alustan, jolla istua yrittäen pysyä lämpimänä ja vähentäen näin hypotermian riskiä. Hän oli nälkäinen ja janoissaan ja täydellisessä pimeydessä, minkä lisäksi hän oli järkyttynyt ympärillään olevista äänistä. Hylky nimittäin natisi ja kolisi, mutta kaikista kammottavin oli kalojen ääni heidän napostellessaan Harrisonin entisten työtovereiden ruumiita. Toivo hänen mielessään alkoi hiipua, mutta pelastusoperaatio hylyllä jatkui edelleen.
Lopulta pelastusalus Levek Toukanilta saapui uusi sukellustiimi, joka oli palkattu nostamaan esiin kadonneiden miehistön jäsenten ruumiit. Tiimi, joka koostui 6 sukeltajasta ja teknisestä henkilökunnasta, tiesi tehtävänsä olevan henkisesti hyvin raskas. Sukellusolosuhteet oli lisäksi erityisen haastavat, näkyvyys oli huono ja hinaaja oli uponnut pehmeään mutaan. Lopulta yksi sukeltajista, Nico van Heerden, oli tutkimassa hylkyä, kun hän tunsi jotain koskettavan itseään pimeydessä. Harrison oli siis tässä vaiheessa jo lähes menettänyt toivonsa, kunnes hän kuuli koputuksen hylkyyn. Hän oli lyönyt seinää ja lopulta nähnyt sukeltajan valon. Seuraavassa hetkessä, joka muuten tallentui myös Nicolle kypäräkameraan, Nico kosketti Harrisonin kättä, joka puristi hänen kättään takaisin. Tämä hetki sai aikaan valtavan helpotuksen ja järkytyksen molemmille. Sukeltajat reagoivat nopeasti lämmittämällä Harrisonin ja antamalla hänelle happea. He valmistelivat hänet siirrettäväksi sukellusveneeseen, joka vei hänet turvallisesti pintaan. Tämän jälkeen hänet sitten siirrettiin painekammioon, missä hänet hoidettiin painetaudin varalta. Harrison vietti vielä 2,5 päivää tuossa painekommiossa ennen kuin hänet päästettiin pois. Roy C. Sullivan on mies, jonka tarina on todella poikkeuksellinen ja hämmästyttävä. Sullivan oli Shenandoahin kansallispuiston puistonvartijana Virginiassa, Yhdysvalloissa. Hän sai maineen henkilönä, joka selvisi 7 salamaniskusta. Tämä on saanut hänet Guinnessin ennätysten kirjaan, sillä kukaan muu ei ole dokumentoitu selvinneen vastaavasta määrästä salamaniskuja. Roy Sullivanin kokemukset salamaniskujen kanssa alkoivat vuonna 1942. Ensimmäinen isku sai hänelle palovammoja, mutta hän selvisi ilman vakavia pysyviä vaurioita. Ongelma oli se, että Sullivanin työ kansallispuistossa altisti hänet suuremmalle riskille kohdata näitä salamoita, sillä hän vietti suuren osan työajastaan ulkona luonnossa, missä salamaniskun riski on suurempi, erityisesti myrskyisellä säällä. Hänen toinen kohtaamisensa salaman kanssa tapahtui vuonna 1969. Tällä kertaa salama iski, kun hän oli ajamassa kuorma-autoon, mikä johti tajunnan menetykseen ja palovammoihin. Tämä isku tuhosi myös hänen hiuksensa, kulmakarvansa ja ripsensä. Tämän tapahtuman jälkeen Sullivan alkoi kokea suurta ahdistusta myrskyjen aikana peläten, että salama iskisi häneen jälleen. Vuonna 1970 Sullivan koki 3. salamaniskun. Tämä isku ei ollut yhtä vakava kuin aiemmat, mutta se vahvisti hänen pelkoaan salamoita kohtaan. Vuosina 72 ja 73 hän koki 2 peräkkäistä salamaniskua, jotka molemmat johtivat hänen hiustensa palamiseen. Sullivan alkoikin varautua mahdollisiin tuleviin iskuihin kantamalla mukanaan vettä hiusten sammuttamiseksi, jos ne syttyisivät uudelleen tuleen. Vuonna 1976 Sullivan koki 6. salamaniskun ja vuotta myöhemmin 7. Nämä iskut aiheuttivat vakavia palovammoja ja menetyksen kuuloaistissa toisesta korvassa. Viimeinen isku tapahtui, kun hän oli kalastamassa ja se jätti hänet vakavasti myös vammautuneeksi. Sullivanin tarina on aika poikkeuksellinen esimerkki siitä, kuinka yksi ihminen voi kohdata toistuvasti ja selvitä äärimmäisistä luonnonvoimista. Hänen kokemuksensa herättää kysymyksiä, minkä takia jotkut ihmiset näyttää olevan todellisia salamamagneetteja. No, tutkijat on ehdottaneet, että joillakin ihmisillä saattaa olla kehossaan tavallista enemmän metallia, kuten täytteitä hampaissa tai metallisia koruja, mikä sitten saattaa houkutella salamoita. Mikä näistä tarinoista on susta kaikista uskomattomin? Jos haluat lisää uskomattomia selviytymisjuttuja, niin on valkannut sulle tähän 2 videoa. Kannattaa siis ehdottomasti jatkaa niiden parissa. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!